kaikista tärkein asia elämässä on se, että muistaa hymyillä ja nauraa. Ja se ainakin omalla kohdalla tapahtuu sen kautta, että muistaa keskittyä koko ajan jatkuvasti kehittymiseen ja uuden oppimiseen. Uteliaisuus uutta kohtaa, se antaa intoa päivästä toiseen. Ja se antaa myöskin mahdollisuuden saavuttaa sellaisia asioita, että välttämättä ei olisi koskaan uskonut saavuttavansa. Sitä kohti. I strongly believe that everybody should be given a chance to do the things that they love while contribute to the growth of society as a whole. And for me, it's education, because education can change everything. Minulle yrittäjänä ja yrittäjähenkisenä on todella tärkeää edistää yrittäjyyttä Suomessa. Energisesti, positiivisesti ja muita kuunnellen.